niin, iltaa. Mä nyt tein tästä kännykällä nopeasti videon, no, loppuvideon vielä. En kattelukaan tätä videoa, tätä. Lunastus. Kari Heiskasen lunastus. Jussi Lehtonen, Robert Engel. Engel. Jussi Puhakka, niin en kattelut tätä leffaa. Tai mitään muutakaan, kun oli ongelmia tonne. No videon laiton kanssa, kun se rupesi taas valittamaan se edittiohjelma, että sillä tulee kohta tunnit täyteen, kun ei se meinaa millään mennä se video sinne, mä haluan sen sinne, ei millään, valittaa ja valittaa, mut kattokaa sitten tätä, otin hienon pääkallo tommosen niinku kellotaulun tuohon meikäläisen kelloon, siinä on pääkallon kuva. Hiton helmikello nyt tuossa kännykässä. Kellotaulu on helmi, se on 5/5. Se on 5/5, tämä näin. Joo. Tässä, ainoa mikä tässä oli yksi juttu. Mä laitan kohta iltakahvit. Hitti kun mulla olisi tämmöiset kuoret. Kännykkäkuoret. MDM. Mut kun ei mulla mitään iPhonea, toimivaa sellaista, ne maksaa ihan saatavasti, ei oo varaa sellaista. Wow. Varaa sellaisia. Joo. Lähetään tästä nyt sitten kattelemaan nopeasti yksi juttu. Näin. Maistetaan tästä nopeasti. Mitä nämä on? Mitä nämä tällaiset on? Avataan pussi pikkuun. Perkele se pussi ei auennu, kun tuota se pamahti paskaks, perkele. Nyt on jännän makusta. Tää haisee salmiakki tai semmonen vähän niinku turkin pepperis. Mitähän nää on tällaisia? Perkele se lähti käsistä. Tätä mä just tarkoitan. Toikin kun lähti kädestä äsken. Jos mä olisin pystynyt pysäyttämään sen, niin se ei olisi voimalla lattialla. Tota mä tarkoitan, että mulla pitäisi olla sen kyky. Mulla on jotain tavaroita pysäyttää. Jos mä lähtee käsistä, niin mä pystyn sen pysäyttämään ajatusten voimalla, ettei se ole lattialla. Tai maassa ylipäätään. Tota mä en syö. Meni lattialle. Onko tämä karkki? Vastaako se kuvassa olevaa karkkia? Vastaako toi kuvassa olevaa karkkia? No ei tosiaan, mutta mä nyt maistan. Tosi jännän makuinen. On jännän makuinen. Nää on kuin vähän kuin lakritsi ja sitten tää on tää maku tässä päällä joku. Vähän kuin turkin joku semmonen joku jauhe. Salmiakki jauhe. No. Salmiakki jauhe. Ne lätkä. Semmonen lätkä salmiakki jauhe, mikä meikäläisilläkin joskus niitä tuli ja ihan kuin joku olisi räkässyt sinne. Mutta ei sitten sen enempää. Maku on ihan semmonen. Kaksi kautta viisi. Kuvakin on ihan suttu, ei se näytä tuon kuvastakaan tuommoiselta, kun pitäisi näyttää. 2/5. Mut joo. Niin. Mä rupean ottaa aamukahvit valmiiksi ja tämmöstä. Niin en kattonut leffaa, kun mulla meni aikaa sen editin kanssa, kun tuntui, että se tulee tunnit täyteen. Pitää varmaan hommata uusi edittiohjelma, kun se vittuilee. Tai sillä on tunnit täynnä. Voi olla, että sillä on tunnit täynnä, mutta ei tässä sen kummempaa. Mä laittelin tämänkin videon tästä ja hiipasen nukkumaan, niin oikein hyvät torstain yöt. Nukkukaa hyvin.
Ja oikein mukavaa viikonloppua. Näihin kuvia tunnelmiin.